No niin, terve taas. Tällä kertaa aiheena Hood, jonka julkaisusta on tullut 10 vuotta kasaan nytten. Sitä tuli muutama vuosi työstettyä, mutta lopullinen julkaisu oli 2016. Ja vähän tämmöistä mietintää, että mikä siinä onnistui silloin ja mikä ei välttämättä niin hyvin tai mitä voisi tehdä toisin. Ja Hood oli sellainen, että mä olen koko elämäni tykännyt Robin Hoodista ja siihen liittyvistä tarinoista ja elokuvista. Niin sitten mulla oli semmonen kova mieliteko tehdä semmonen roolipeli, joka tavoittaisi sitä meininkiä. Että olisi voinut käyttää jotain muutakin peliä siihen systeeminä, mutta mä halusin etenkin, että se tavoittaisi semmosen swashbucklingin, joka on siinä pelissä suomennettu tällaiseksi miekkaseikkailuksi, eli heijaillaan kattokruunuissa puolelta toiselle ja kaksintaistelussa veivataan edestakas portaikkoa ylös ja alas. Toinen on välissä voitolla ja toinen sitten. Ja halusin tällaisen, että se peli mekaanisestikin tukisi sitä. Käytännössä siinä on semmonen niinku systeemi, että siinä on 5 toimintoa vuorossa ja joka toimintoa varten on noppa. Niitä voi käyttää liikkumiseen ja eri tavoilla. Ja ikään kuin idea on se, että kamera kohdistuu hetkeksi aikaa aina yhteen hahmoon kerrallaan ja hän tekee sitten niinku useampia juttuja siinä, kunnes on taas jonkun muun vuoro. Ja tietenkin pystyy käyttämään useamman nopan yhteen, että panostamaan vähän enemmän niitä noppia, jolloin se onnistumistodennäköisyys parani vaikka siihen, että koittaa lyödä jonkun sheriffin kätyrin vaikeampaan asemaan, ellei tajuttomaksi. Ja tämä systeemi oli mun mielestä erittäin hyvä ja ainakin tuolla Luolamestarin podcastissa ovat tyypit tykänneet siitä ja muutkin. Että ehkä nyt ainoa semmonen niinku ensimmäinen asia, mikä muuttaisi, niin siinä oli pikkusen hankala sellainen, että se kohdeluku laskettiin laittamalla yhteen oma taito, mikä oli vielä niin kuin tosi selkeä juttu. Mutta sen lisäksi sellainen lähestymistapa, eli millä tavalla meinaa hoitaa sen asian. Ja niissä oli niin kuin erilliset vahvuudet, että joku hahmo saattoi olla vähän rämäpäisempi kuin toinen, niin sen kannatti tehdä niitä asioita silleen rämäpäisesti. Kun taas joku toinen saattoi olla hyvä jossain vähän rauhallisemmassa tekemisessä ja sen lähestyminen niihin asioihin saattoi olla silleen rauhallisempi, mutta tämä nyt oli vähän vaikea konsepti ehkä siihen ja pikkusen hankala pelatessakin, että jos nyt jotain vaihtaisin, niin tuon tilalle muuttaisin, no tietenkin muutakin vaihtaisin. No sitten maailmankuvaus ja muu sellainen oli sellainen, että nykyään tekisi se varmaan aika paljon paremmin siihen sitä varten. Ja sitten se, mistä mä tykkäsin tosi paljon, niin tuli kirjoittua aika hyvät ohjeet siitä ylipäätään, että mitä on roolipeli ja miten tätä peliä just pelataan. Siinä oli aika hyvät vaihettaiset ohjeistukset Hoodissa aiheesta ja sitten tykkäsin myös siitä kokemussysteemistä, joka oli sellainen, että aina jokaisen seikkailun jälkeen niin hahmo sai jonkun maineen, riippuen mitä hahmo oli tehnyt siinä. Että saattoi olla vaikka joku sheriffin vartijoiden kukista ja sitten tämän maineen ansiosta niin sai, mä en muista oliko 2 vai 3 taitoon jotain lisäystä, jolloin sitten niin kuin hahmo kehittyi, mutta samaan aikaan nämä maineet oli sellaisia, että ne pystyi toimimaan jotenkin tarinallisenakin siinä hommana. Sitten siinä oli jonkin verran tällaisia sosiaalisia kontakteja, eli jokaisella hahmolla oli joku vihattu henkilö, joku luottohenkilö ja sitten tämmönen ihastus. Nämä nyt oli vähän silleen, että hyvä idea ja laittaisin edelleen mukaan, mutta niitä ei ollut millään tavalla jotenkin niinku kunnolla selitetty siinä kirjassa eikä
ollut myöskään hyviä esimerkkejä tai mekaanisesti mitenkään liitoksissa siihen peliin, että ehkä jotain sellaista voisi muuttaa, jos tekisi sen pelin uudestaan. No sitten yksi oli se, että näin jälkiviisana, jos olisi halunnut myyvän tuotteen, niin se oli siihen aikaan, kun se ilmestyi, niin se oli sellainen, olisiko se ollut 60 sivua Hood tai jotain, että muutaman 10 sivua, hyvin tiivistetysti säännöt, aika simppelit säännöt ja hyvä sellainen seikkailumeininki, niin jos olisi halunnut tehdä tuotteen, joka olisi vaan ollut hitti, niin siitä olisi kannattanut tehdä joku tämmönen Zelda-tyylinen kuvitukseltaankin tämmönen kevyt fantsuseikkailupeli. Ja se olisi voinut myydä häkää pelikaupoista tai tapahtumissa muutenkin. Toki se, että en mä tiedä, olisiko mulla ollut sitä innostusta tehdä sitä peliä, koska se Robin Hood oli nimenomaan se, mitä mä halusin. Ja sitten myös, että ehkä se swashbuckling touhu ei ollut niin hyvä. Toki se perus noppasysteemi olisi kuitenkin ollut toimiva senkin kanssa. Mutta tämmöisiä ajatuksia siitä. Laita kommenttia, jos oot joskus lukenut tai kokeillut Hoodia ja kerro ihmeessä siitä pelistä sun kokemuksia. Ensi kerralla jotain muuta. Moikka!